Morjentes! Mitäs sällit? Joo, tää nyt on oikeesti varmaan niinku 10. kerta kun mä kuvaan tätä videoa. Edellisellä kerralla puhelin on kaatunut. Tai sitten on akku loppunut. Tai sitten on tila loppunut kesken. Mä en millään jaksaisi enää edes tehdä tätä videoa. Mut se on pakko. Se on vaan elämän työ. Jes, Eli aiheena nyt tänään on siis tämä Children of Bodomin Halo of Blood. Jes, elikkä tää on Children of Bodomin 8. studioalbumi ja ostin tän itse asiassa yhtä päivää ennen virallista julkaisupäivää. En tiedä miksi Swamp Musicissa antoi sitä mulle edes silloin vielä. Eli toi oli ihan brand new. Ei ollut edes hyllyihin asti vielä kerennyt. Jees. Ja Bodomi on siis mun lempibändi. Ja olen aika suuri fani, kuten saattaa paidastakin nähdä. Jes. Ja aloin kuuntelemaan Bodomia joskus vuonna 2003-2004. Kaverini tutustutti mut siihen ja sitten aloin vaan kuuntelemaan sitä ja tykkäämään. Olin silloin 4-5 luokalla. Jotain siinä maa. Ja sitä aloin vain digata siitä ja sitten siitä se innostus metallimusiikista lähti. Et se oli niin kuin mun musiikin kuuntelun käännekohta. Samaten kuin esimerkiksi Veilok Thunderilla, mitä on ymmärtänyt, niin oli Bodomi semmonen. Ja se niinku mullisti mun musiikillisen maailmani ja siitä kautta on sitten tullut kaikki muut metallibändit, että Bodomi on empibändi tällä hetkellä. Itse asiassa olin just pari viikkoa sitten Sauna Open Airissa katsomassa Bodomia ja heittivät vitun hyvän keikan. Jossain vaiheessa ehdin kuvaan yhtä biisiä hetken aikaa. Siinä kuva on kyllä vitun paskalaatu ja äänenlaatu varsinkin aivan perseestä. Mutta voisin silti jossain vaiheessa pistää siitä tupeen pätkään. Joo, käydään nyt vähän läpi tätä Bodomin historiaa, vaikka kaikki sen nyt kumminkin tietävät. Eli siis ensimmäinen albumihan on Something Wild ja se julkaistiin 97. Ja se oli niitten esikoisalbumi. Ja sitten vuonna 1999 tuli Hatebreederi. Ja sit tuli, jos nyt ihan väärin muista, että me puhun paskaa. Olikohan 2001. Vittu. 2001 tuli Follow the Reaper, 2003 tuli Hate Crew Death Roll, 2005 tuli Are You Dead Yet? 2008 tuli Blood Drunk, 2011 tuli Relentless Reckless Forever. Ja sitten nyt 2013 tuli toi Halo of Blood. Et ne 2 ekaa albumia oli semmoista, missä ne haki vielä sitä omaa tyyliänsä ja sitten sit ne alkoi pikkuhiljaa löytää sitä. Ja mutta onhan Bodomi siis muuttunut ihan helvetisti ensimmäistä riaskasta. Tai ensimmäisistä, ei oo epäilystäkään. Eli mä luokittelisin niinku 4 ekaa albumia. Something Wild, Hatebreeder, Follow the Reaper ja Hate Crew Death Roll on vanhaa Bodomia. Uutta Bodomia on sitten Are You Dead Yet, Blood Drunk, Relentless Reckless Forever ja Halo of Blood. Ja jos nyt pitäis valita, niin tykkään ehkä hivenen enemmän uudesta tuotannosta, vaikka lemppari-albumi. Tai siis, en oikeastaan tiedä. Uudesta tuotannosta jo tykkään ehkä hivenen enemmän. Lemppari-albumi sitten taas on helvetin vaikea. Tää on vitun vaikea oikeesti. Se on joko tää uusi tai sitten Hate Crew Death Roll. Mä nyt sanon tähän, että Hate Crew Death Roll. Koska siltä levyltä tulee mun lempibiisikin Needle 24/7. Se on ehkä ihan hivenen paremmin kuin tää uusi.
Yes. Joo. Lempibiisejä on Needle 24/7. Mä nyt sanon vaikka jokaiselta albumilta lempparibiisit. Something Wildilta ois toi Leg Bottom. Hatebreederilta olis Silent Night, Bottom Night. Follow the Reaperiltä tää on muuten vitun vaikea. Follow the Reaperiltä ehkä mä sanon tähän, että Mask of Sanity. Hate Crew Death Rollilta Needle 24/7. Are You Dead Yetiltä vissiin nimikkoralli eli Are You Dead Yet. Sitten Blood Drunkilta varmaan sama kanssa nimikkoralli eli Blood Drunk. Relentless Reckless Foreveriltä varmaan Round Trip to Hell and Back. Ja sitten tältä uudelta, katsotaas. Tää on vitun vaikea, koska tässä on niin monta hyvää biisiä. Jos nyt yksi pitäisi valita, niin se olisi tällä hetkellä varmaan numero 9 eli All Twisted. Jep. Joo. Siinä on lempparibiisit. Ja voitaisiin itse asiassa pistää taustalle, jos onnistuu, niin sillä sopiva hiljaiselle mun puhe kuuluu, niin pyörimään se All Twisted. Ei näin lujalla. Mut sillä että se kuuluu. $50. Ei, vähän lujemmalla vielä. Joo. Elikkä Bottom on tosiaan lempibändi ollut aina, ja no, yllätys, olen Aleksi Laiho-fanaatikko. Vaikka monien mielestä hän on pieni kullinen omaa ekoansa täynnä oleva pikku kusipää, mutta itse tykkään Aleksista erittäin paljon ja olen fanaatikko. Omasta mielestäni Aleksi on vitusaseltaan kitaraa. Mut se on tietysti vaan mun mielipide. Älkää kaveritella siihen. Ja. Tykkään kyllä siis niistä muistakin jätkistä. Roopesta, Jannesta, Hengasta ja Jaskasta. Ne on kaikki vitu hyviä jätkiä. Mulla olisi ollut itse asiassa mahdollisuus silloin Sauna Open Airissä saada kaikkien jätkien nimmarit, mutta oltiin vähän väärässä paikassa väärään aikaan. Niin ei sit saatu. Ja olisi ollut ehkä mahdollisuus päästä Aleksin kanssa fotosuuttiin. Se kyllä vähän vituttaa, että siellä sanottiin, että se nimmarien jako on siis ylälauteella 1:30 ja me oltiin samaan aikaan alalauteella. Ja odotettiin siinä ihan turhaan, niin ei saatu nimmareita, mutta pääasia oli se, että näki Bottomin liven. Yes. Se oli helvetin hienoa. Joo. Joo. En mä tiedä. Vittu toi valo häirittää. Mä nappaan pistämään pois päältä. Joo. Eli sori, tästä videosta saattaa tulla vähän paskalaatuinen, koska tää on kuvattu tuolla etukameralla tietyistä syistä. Mut sillä ei voi mitään. Ja videoiden laatu tulee ainakin jossain vaiheessa paranee, kun mä saan sen ihan videokameran. Ja sitten kuvakulmatkin tulevat paranemaan, kun saan sen kolmijalon jossain vaiheessa. Yes. Joo. Tosiaan tässä pyörii sen lempparibiisi, eli All Twisted. Kannattaa ehdottomasti tsekata tää, jos on Bottomin ystävä. Suosittelen. Tää on niinkun vanha Bottomi miksattu uuteen. Elikkä tää on semmoista just hyvä. En osaa sen paremmin lähteä
sanoa, mutta helvetin hyvä rieska. Modemin parhaan niskoa. Ehdottomasti. Ottakaa. Joo. Ja siinä tuli mun oma soolo. Jees. Sorry. Eli huomenna pitäisi lähteä asioille heti aamusta. On mulla silmäpuuna. Ei se vaan näin. Niin huomenna pitäisi lähteä asioille. Juoksemaan Toijalan keskustaan. Pitäisi hoidella noin asumistukihommat sun muun pois, niin saa sitä rahnaakin vähän sitten. Joo. En mä tiedä, tekisi ehkä snadisti mieli lähteä vielä ulos tänään. Mitä kello on? Toi kello on vissiin pikkusen väärässä. Tuo mun tietokoneen kello. Se näyttää, että se olisi 2 yli 12. Ei tarvitse ihan pitää paikkaansa kuitenkaan. Kai nyt se on jotain 7 tai 7 tai. Jees. Tosiaan 30. tai sunnuntaina menen Valkeakoskelle. Menen tätä korjauttamaan. Ja silloin on mun kaverin synttärit. En tiedä mitä tehdään, varmaan otetaan ehkä muutamat bisset. Kattoo nyt mitä tapahtuu. Ne kyllä suunnitteli, että lähtee baariin. Mulla ei itsellä rahaa, niin mä en tiedä kai mä oon himassa sit sen viikonlopun. Kattoo nyt todennäköisesti. En tiedä. Kyllä se vähän vituttaa kun ei rahaa, mutta ei sille voi mitään. Jees. Itse asiassa se vituttaa aika paljonkin. Se on nyt vaan nopeasti nää toki asiat hoidettua. Tänään mun piti lähteä hoitaa niitä, mutta kun nukuttiin niin vitun myöhään, niin ei sitten enää jaksanut. Joo. Jes. Mitäs tänään on tapahtunut? Ei oikein mitään. Mä oon vaan jumittanut himassa. Tai se ollaan jumitettu himassa. Emäntä on tossa pelaillut ja mä oon vaan sitten ollut. Ei oo keksinyt oikein mitään. Nyt ajattelin kuvailla kun on tylsä. Jees. Joo. En mä tiedä onks mulla tässä sen kummempaa. Jossain vaiheessa sinne ulos. Ja siellä sit ehkä jotain pientä kuvailua, en tiedä. Saa nähdä. Se on kyllä helvetin hieno keli nyt. Voisin itse asiassa vilkaista tonne ulos. Joo, se on vitu hieno keli, kattokas. Oho, vittu, en muistanut monta etukamera päällä. Joo, mutta tommonen keli siellä on. Helvetin hieno ilma. Joo. Semmosta. En mä tiedä, onko mulla tässä sen kummempaa. Mitäs päin tää nyt oli? Tää oli näin päin. Joo, ei mulla kai tässä sen kummempaa. Mä voisin pistää tän tästä kohtaa poikki. Palataan sitten ehkä illalla. Jos mä keksin jotain järkevää. Ei tääkään mikään maailman järkevin päivitys ollut, mutta olipahan kuitenkin jonkinlainen. Mutta palataan ehkä illalla. Katsellaan. Moi.